se olisi voimaviikon aika. Tämä viikko on jopa ehkä vähän jännittänyt tässä etukäteen, kun ei ole isommilla painoilla nostellut pitkä aikaa. Ja tuommoinen pitkien sarjojen pumppaaminen on aina aivan erilaista, mitä tämmöinen voimatreenaaminen. Ja mä arveluttaa, että minkälaisilla painoilla pystyy nyt ylipäätään noita voimaharjoitteita tekemään. Mut lähdet tähän koittelemaan uunilämpiämmä ja tästä jatketaan. Pistäkäähän toiveita tonne video alle, minkälaisia videoita haluaisitte multa jatkossa, jos on semmosia ideoita, niin mä yritän kuvailla sitten sen mukaan. Tästäpä sitten alkaa tämä voimaviikko ja jalkakyykyllä alkaa tämä oikeastaan. Mä en oo kyykännyt isoilla painoilla yli puolen vuoteen ja nyt oli tarkoitus tehdä sitten tämmönen nouseva laskeva pyramidi. Ja tässä nyt näette minun tyypilliset lämpärit, mitä mä teen ennen yleensä jalkatreenejä. Eli jalat ensin lämmitellään pyörittelemällä, heiluttelemalla joka suuntaan, lähentäjät, loitontajat, pakarat. Sitten tulee keppijumppa. Tämän keppijumpan minä tein aina ennen jokaista treeniä, ihan sama mikä. Eli kierrot ja kumarrukset ja sitten rangan pyöristykset tulee tässä. Ja näitä tulee parikymmentä toistoa puolelle ja sitten vielä etukumarassa kiertoja keskivartalolle lantiopaikalla. Ja sitten pyörittele olkapäät vielä kepillä ja se on sitten siinä. Sitten me yleensä teen kepillä, aloitan tekemällä näitä etukyykkysarjoja. Sitten mennään seuraavaksi. Tanko selässä tehdään suunnilleen 10-15 toistoa muutama sarja. Tässä tuli pari sarjaa. Sitten laitetaan 60, sillä tehdään seuraava sarja, noin 10, ja lisää 60 vielä vähän lyhkäsempää. Sitten nostetaan painoja, tehdään 80. Näitä mä en enää yleensä tee kuin jotain kutosia näissä satasella samoin, niin se vähän riippuu siitä, miltä jalat tuntuu, että vaatiiko ne enemmän. Kisalla 20 tuli sitten tässä viimeinen lämmittely ja tästä niin kuin varsinaisesti alkaa minun tämä kyykkypyramidi. Eli 140 kiloa ja tällä tehdään sitten 18. Eli 8 lähtee tämä pyramidi. Koko ajan painoa lisätään ja toistot vähenee. Pikkusen arvuttelin tuossa alussa, että lähdenkö saasta 30 vai saasta 40 liikkeelle ja päädyin kuitenkin tähän 140 ja se oli kyllä vähän virhearviointi, että on niin pitkä tauko tässä, että aivan makaronia oli jalat jo tuon ekan tiukan kasin jälkeen ja sitten tähän 150 tähän lähdettiin tekemään kutosta. Ja tämä tuntui jo tosi raskalta. Vaikka onkin vähän totuuttautunut nyt tähän painoharjoitteluun tässä pari viikkoa kunnolla, mutta kyllä nämä painot
painot rauhoittaa sitä suurinta intoa sitten, että kuitenkin tässä sain tämän kutosen tehtyä tällä 150. Mut tiesin jo siinä vaiheessa, että vähän liian isot painot tuli valittua tähän pyramidiin, että sen saisi kunnolla tehtyä. Tässä on nyt 160 sitten ja tällä piti saada nelonen. Ja siinä jo tunsi kyllä, kun otti tangon niskaansa, että jalat on jo tosi rasittuneet noista kahdesta ekasta tiukasta sarjasta ja joka toisto paino aivan hirveesti jo tässä vaiheessa. Tämä sarja jääkin tähän kolmoseen, että siinä jo rupesi sen verran eteenpäin kääntymään tuo asento, että ei ollut puhettakaan, että olisi kannattanut jatkaa. Sitten olisi pitänyt siirtyä 170 tähän kakkonen, mutta me pysyttelin tässä saassa 60 ja yritin tällä saada sen kakkosen tehtyä vielä, ettei mene ihan perseelleen tämä pyramidi. Ja siinä oli se kakkonen sitten. Sitten lähdettiin tästä alaspäin menemään takaisin 150. Tällä piti saada taas se kutonen. Ja olin kyllä aivan varma, että tämä hyytyy kyllä kesken kaiken. Että tosissaan jo ihan sen ekan sarjan jälkeen oli hirveetä makaronia nuo jalat, että se on hankala kuvailla sitä tunnetta, mutta ne tietää, kyllä on pitkä tauko ja aloittaa tekemään kovalla painolla, niin kyllä tässä oli jo aivan väsyksissä koko ukkeli. Jatkoon kuitenkin tähän 140 ihan suunnitelman mukaan ja tällä sitten yritettiin sitä kasia tehdä ja tältä näyttää väsyneen miehen kyykkääminen. Ja siinä on nelonen läjässä nytte. Ja tämä jäi nyt tuohon kutoseen, tämä viimeinen varsinainen pyramidin sarja. Sitten vielä teki mieli, että teen vielä yhden pitemmän sarjan ja laitoin 100 kiloa ja sillä sitten viimeiset mehut vielä jaloista pois, että kaikkiaan tähän noitten voimalepoaikojen melkein 5 minuutin levot tuli otettu, niin melkein tunti meni tähän pelkkään kyykkyyn tässä, että tosi kova treeni sillä tavalla yli 1,5 vuoden taukoon nähen, että sen jälkeen ei ole mulla ollut vapaassa kyykyssä niin kuin päälle 100 kilon painoja ollenkaan, että tämä oli kyllä kova sisäajo näihin kyykkyihin. Sitten kun kyykyt oli tehty, niin sitten hauiksia, lyhkäisiä sarjoja mutkatangolla. Näissä olisi voinut ehkä vähän olla lisääkin painoa, mutta tuli nyt tehty vähän siistimmällä tekniikalla nämä, että pelkästään hauisten voimalla. Tässä etukuva toisesta sarjasta. Kutosia tein näitä ja lopetin siihen, että en jatkanut sen pitemmälle repimään. En enempää tehnyt kuin nämä 3 sarjaa tätä.
Sitten lähtee tiistaipäivä käyntiin, eli selkätreenipäivä. Ja aloitin tämän hakemalla tuntumaa tuonne selkään alaspainalluksilla tuossa taljassa. Ja tämä on tosi hyvä liike. Saadaan verta tuonne selkälihaksiin, jos tuntuu, että se tuntuma ei ole vielä ja hermotus ihan kunnossa tuonne taukojen jälkeen. Tällä kun aloittaa, niin sitten seuraavat liikkeet menee tosi paljon paremmin perille. Ja tässä takaa sitten vähän nopeutettuna tätä. Ja vielä etu 15. Näissä pitkiä sarjoja 15-20 toistoa voi tehdä hyvinkin. Ja sit varsinaisen ensimmäisen liikkeeseen teetanko soutu vastaotteella. Ja lähetään tommosesta tosi kumarasta asennosta, että selkä venyy kunnolla tonne alas. Ja sitten sieltä nostetaan rintakehä pystyyn ja saadaan rutistettua kunnolla selkänippu. Tässä nyt on 65 kiloa, oli ihan hyvä paino tähän pitkään liikerataan. Ja tärkeää, että vedetään nuo kyynärpäät tuosta läheiltä kylkiä tässä liikkeessä. Saadaan sitten parempi rutistus tuonne selkään. Liike ei mene sitten tuonne takaolkapäälle niin paljon. Tässä vielä näkee lähempää ton olkapään liikkeen, eli olkapää roikkuu tuolla alhaalla ja lähdetään vetämään se tuonne taakse. Saahan kunnolla selkälihakset väsymään. Ja tässäkin tein noita kutosia nyt sitten. Sitten seuraava oli ylätalja. Ja tähän lähdin tekemään ihan tosi isolla painolla itselleni, eli hieman yli isot painot jopa, että saa tota niitä nopeita lihassoluyksiköitä aktivoituu. Eli tosi epäpuhtaan näköistä runttimista ja tämmöistä tekniikkaa ei kannata kyllä muuten normaalisti tehdä. Tämä kakkossarjakin oli vaikka vähän pienensin painoa, niin tämäkään ei vielä ole silleen teknisesti kyllä hyvän näköistä, että ensimmäiset toistot on ihan ok, mutta sitten loppuun kohti näkee, että miten tuossa alkaa kroppa tekemään jo tuommoista vastaan tulevaa nytkäytystä, mitä ei niinku selkätreenissä tarvitsisi olla ollenkaan. Eli nopeus pitäisi saada tuossa vedosta poikkeen. Tässä vielä takapäin tuota vetoa näkee vähän, miten tuo olkapäät lähtee tuolta korvista ja laskeutuu tuonne alas, niin saadaan tuo selkälihas tekemään töitä. Sitten tein vielä yhden sarjan tämmöisellä vasaraote kahvalla, että sai kunnolla ton selän rutistettu, että vähän vaati lisää tuntumaa tuossa myös tuosta ylhäältä tulevissa vetoliikkeessä. Ja tällä sitä kyllä saa sitten, että kapeammalta tulee tuo rutistaminen. Sitten tässä on hyvä esimerkki semmoista liikkeestä, missä pitäisi lähteä tuolta edestä vetämään rauhallisesti. Tässäkin tulee liian repimällä lähettyä tuo veto tekemään ja silloin se tulee vähän vauhdilla tuonne taakse ja selkä ei tee niin hyvin töitä, että vasta siinä vaiheessa kun kuvasin nämä videot, niin kattelin vähän tarkemmin, niin huono on tämä tekniikka kyllä näissä, että huomattavasti rauhallisemmin pitäisi lähteä vetämään tuolta edestä ja puhtaasti tuolla selkälihaksilla. Ja näitä
vipuvarsisoutuja. Mä tein 3 sarjaa tämmöstä lyhyempää voimasarjaa. Sitten keskiviikon penkkipunneruspäivään, eli tässäkin pyramiidivuorossa lämmittelyjä tulee ensin tangolla. Nyt otin ihan jalat maahan, kun tuntui selkä sellaiselta, että mä pystyn tekemään ihan normaali penkkipunnerusta. 60 tulee kanssa pari sarjaa. Yleensä lämmittelyssä 10 ja 6 ja 8 ja tulee tehtyä. 80 vielä tulee lämpärit. Hiukan lyhyemmät toistot vaan tässä. Sitten tästä lähtee varsinainen pyramidi liikkeelle, eli 105:lla alkaa tämä 8:n tekeminen. Ja rauhallinen liike, että ei vauhdilla mennä alas, vaan ihan jännityksen kautta. Että saa kunnolla rinta semmoista venytystä. Tämä oli suht hyvä sarja, tässä tuli valittu nämä painot ihan oikein. Sitten oli 110, tällä oli 6. 110 kiloa ei mulla penkissä ole tässäkään ollut moneen kuukauteen, että tässä mentiin jo tavallaan sinne harmaalle alueelle, että ei tiennyt, että miltä nämä painot tuntuu. Tuntuu vähän jo silleen, että alkaa painomaan kuitenkin, että ei ole tottunut tämmöisiin rautoihin. Ihan hyvä sarja. Sitten 115, tällä piti tehdä 14. Ja nää jo selkeästi tässä tämä paino alkoi painamaan sillä tavalla, että ei ole aikoihin tämmöistä rautaa käsitellyt. Sitten 120, tällä piti tehdä 2. Ja hieman arvelutti, että saanko mä sitten tehtyä tuota 2, mutta kyllä ne hyvin meni ja hyvältä tämä tuntui kuitenkin. Tästä sitten lähdettiin pyramidissa alaspäin, eli taas tällä 115 nelonen, ja kyllä tuossa rupesi jo tuntumaan silleen paikat lämpimältä, että ei niinkään hirveen väsyneeltä, että yllättävän hyvin niin kuin ojentajatkin jakso tässä tehdä tämän treenin läpi. Ja sitten 110 kiloa ja tällä 6. Ja tää oli varmaan tänne alaspäin mennessä pahin sarja, että kuitenkin useampi toisto ja sitten on jo käyttänyt voimansa noihin isompiin rautoihin, niin tässä näkee jo vähän kun kallistuu tankokin, että vasen käsi ei jaksanut niin hyvin työntää. Mutta aika hyvä sarja kuitenkin. Sitten 105:lla vielä tuo 8 tähän päälle.
Kakkosliikkeenä lähdin tekemään ojentajille ihan kapeeta käsipainopunnerusta sillä tavalla, että nuo käsipainot tuodaan tuonne kylkien viereen. Ja yritetään painaa ojentajilla tuo ylös tuo paino. Eli tässä ekassa sarjassa oli vähän enemmän hakemista, että pikkusen tuntui leviävän nuo kyynärpät tuonne sivulle ja sitten se häviää se paras tuntuma tuolta ojentajilta. Tässä näkyy vähän paremmin tuo, miten nuo kyynärpäät liikkuu tässä sarjan aikana. Painoja käännetään ja sitten kyynärpäät tuodaan tuohon lähelle kylkiä. Tosi hyvä voimaliike ojentajille. Ja tässä vielä viimeinen sarja, mikä rupesi jo sitten selkeästi painamaan enemmän. Ojentajat oli jo hyvin väsyneet tässä vaiheessa. Tässä ollaankin sitten jo Joensuussa tekemässä torstain treeniä. Mulla oli siellä sydän puolen kontrollikäynti ja aamulla sitten menin tuohon Energille treenaamaan ja pystyi punneruksia, voimasarjoja, tuli tehtyä vitosia 70 tuolle vapaalla tangolla istuen. Näitä tein 4 sarjaa, 4 vitosta. Vai olisiko ollut jopa 5 kipaletta. En kuvannut näistä kaikkia. Muutenkin kamera oli vähän huono tähän tarkoitukseen. Ja tässä näkee kuitenkin vähän tätä eri kuvakulmista, tätä pystypunnertamista. Tankopystäreistä siirryin sitten tämmöisen pystypunneruslaitteeseen. Halusin testata tätä. Tuntui tuo liikerata niin hyvältä, eli kahvat lähtee leveältä sivulta ja sitten menee tuolla ylhäällä lähes yhteen. Eli jäljittelee tuommoista käsipainopunnerusta. Sitten seuraavana tuli vielä vipunostoja sivulle. Hieman isommilla painoilla, olisiko tuossa 15 kiloa ollut nuo käsipainot. Ja ne näyttää sitten tällaiselta näistä kuvakulmista. Sitten viimeinen treenipäivä perjantai. Tässä ruvetaan tekemään sitten maastavetoja, eli lämmittelyjä tangolla, jalkojen pyörittelyä. Mulla meni vähän noista jalkakyykyistä tuossa, siis ei ihan vähän, vaan tuli aivan tolkuttomat domsit noista jalkakyykyistä, eli kesti 3 päivää aivan kosketusarkana reidet. Tässä tuntui vähän silleen, että miten näitä maastavetoja pystyy tekemään, mutta onneksi siihen perjantaihin mennessä kipu hellitti sen verran, että pystyn ylipäätään nämä maastavedot suorittamaan. Ja tässä mennään jo satkulla näitä lämmittelysarjoja. Ja pyramidi alkoi 120 kilosta. Ja sillä kasilla lähtee tämä liikkeelle, mitä nuo muutkin
muutkin voimapyramidit, mitä mä tein. Eli tässä näkyy suoraan sivulta tuo minun maastavetotekniikka. Ja ihan hyvän tuntusta vetämistä tää oli kyllä. Vöitä en vielä käyttänyt tässä vaiheessa. Sitten seuraava sarja tuli saalla 40. Tässäkin jätin vielä vyön pois. Näkyy takaapäin tämä sama. Ja kolmanteen sarjaan tässä oli paino 160 kiloa ja 14 piti tulla tällä. Tässä otin jo vyön käyttöön, kun en oikein yhtään tiennyt. Maastavedoistakin on yli puolen vuoden tauko kokonaan, niin piti koittaa, että miltä tuntuu vyön kanssa, miltä tuntuu ilman vyötä. Ja vyön kanssahan se oli josta jotakuinkin paremman tuntusta, niin mä sitten jätin ton vyön käyttöön. Tähän 170 tällä kakkonen. Tämä kyllä jo painoi aika paljon, kun ei oo tosissaan isolla painolla tehnyt aikoihin. Sitten lähdettiin pyramidia takaisinpäin, 160 kiloa on tässä. Ja taas se nelonen. Tää on hyvän tuntunen sarja. Sitten 140 taas se 8. Saala 20 sitten tässä vielä viimeinen 8. Eli edellisessä oli 6, nytten 8. Vetojen jälkeen niin lähdin hakemaan vähän tuntumaa rullaamalla tota vatsaa, että saa sieltä enimmät voimat pois. Tämmöisellä nihkeellä tangolla, niin nää käy hyvin tähän voimatreeniin, eli näitä ei montaa jaksa ainakaan omilla voimilla tehdä. Eli huonommat laakerit tuolla tangossa, niin rasittaa sitten antaa vastusta tuohon rullaamiseen. Tää oli semmonen pohjustusliike pari sarjaa ennen sitten vatsarutistuksia taljassa. Tässä näkyy yksi lempiliikkeitä vatsoille. Eli kunnolla lähdetään pyöristämään tota selkää. Leuka on kiinni rinnassa ja yläasennossa saa jopa notkistaa selkää ja sieltä lähtee sitten pyöristämään voimakkaasti. Vatsalihat. Toisesta kuvakulmasta näkyy paremmin sitten tuo selän pyörittäminen. Tässä näkyy suoraan sivulta. Ja tosi kovan poltteen antaa varsinkin lyhyillä palautusajoilla tehtynä. Nyt laitoin paljon painoa ja tein lyhkäisiä sarjoja vähän pitemmällä tauolla. Nää on niinku vatsalle tosi hyviä runttauksia.
tässä vielä pari sarjaa videoituna. Hieman eri kuvakulmista. Eli 5 sarjaa, kuten kaikkia näitä tämän jälkeen pystyy lopettamaan tämän treenipäivän tähän. Eli tältä näyttää meikäläisen tämä voimaviikko ja ohjelmisto. Nyt kun haetaan takaisin tuota omaa niin sanottua huippukuntoa, niin näillä on hyvä jatkaa sitten treenejä seuraaville viikoille, ja tässä vielä näkyy pakollisia poseerauksia, anatomin edestä tämmönen jämäkkä asento. Ja tuplahauikset tuli tähän videolle taas, ja sit kuvasin vielä vähän tämmöstä moustia, näkee vähän tuota yläkropan paksuutta ja selkäpuolelta joku poseeraus. Tosissaan pistäkää ideoita, minkälaisia videoita haluatte nähdä, jos kiinnostaa nähdä meikän kuvaamana, niin minä mielellään sitten yritän tehdä näitä teille. Nähdään taas.